Meillä on erittäin suuri ilo pyytää tänne meidän seuraksi bändi, joka tekee valtavaa läpimurtoa maailmalla. Tervetuloa Blind Channel! Teitä. Hypätään heti suoraan syvään päätyyn. Eilen saatiin lukea HR Entertainment teki konkaan, joka tarkoittaa teidän keikkojen osalta myös sitä, että niitä peruuntuu, mutta mikä on tilanne? No joo, niin mekin luettiin eilen ja tälläkin hetkellä niin meidän tiimi tekee kovaa duunia kellon ympäri, että löytyisi vaihtoehtoisia ratkaisuja, että miten saadaan keikat järjestettyä. Ja me toki infotaan lipunostaneita heti, kun me tiedetään lisää tästä. Et totta kai me halutaan ne keikat tehdä. Totta kai niin varmasti haluaa kaikki muutkin, ketä tämä koskee, mutta siirrytäänpä sitten siitä vähän eteenpäin. Nimittäin te olette melkeinpä suoraan tullut reissusta. Te olette siis Lontoossa tekee teidän levyä. Miksi piti mennä Lontoossa saakka? No siis on selkeä, että jos tekee enkuksi musaa, niin kyllähän niiden natiivien kanssa kannattaa sitä harrastaa. International. Eri juttu tehdä, kun tyypit oikeasti tietää, miten englantia niin oikeasti puhutaan, on muksusta asti sitä puhunut. Niin kyllä mä ainakin huomasin, että mä lausun jotenkin paljon paremmin kaiken. Kyllä mekin ollaan suuri osa biisistä kuitenkin tehty ja tuotettu lähestulkoon itse, niin se on ihan freesia käydä vähän. Lontoossa me tehdään. Kyllä, musaa. Nimenomaan. Lontoon kieli. Niin hämmentävää. Kyllä siinä on jotain eroa, että puhuuko englantia Oulussa vai Lontoossa. Miltä se tuntui siis toi, kun se on kuitenkin kaupunkina ja maana sellainen, että sieltä on myös pari tollaista aika isoa nimekästä orkesteria tullut, niin onko siinä jotenkin eri fiilis muuta kuin se kieli? Oli mun mielestä jo ehkä vähän parempi atmosfääri studiossa ylipäätään, että oli legendaarisessa studios, mistä päästiin tekemään. Niin. On ja nämä tyypit, kenen kanssa me tehdään, esim. Tämä Dan Lancaster, kenen kanssa tehtiin musaa, niin se soittaa museessa tällä hetkellä. Että siellä on kovia tyyppejä. Kyllä, just katsottaisin katsoa, että samalla studiolla oli muun muassa Queen tehnyt musaa ja Beatlesin tyypit. Et, ketä meitä nyt oli? Niin, ketä näitä nyt on Justin Bieber ja sun muita. No hei, ei pelkästään studiota, olette päässeet tekemään hienojen ihmisten kattoita, mutta myös kesällä te olette kiertänyt festareita niin Suomessa kuin tuolla Euroopassa ja isojen nimien kanssa. Mutta jos mietitään festareita yleensä, niin mikä ero on suomalaisissa festareissa ja eurooppalaisissa festareissa? On se isompaa, jos mennään esimerkiksi Saksan Wacken, niin jos me saatiin päälavalla, niin kyllä se semmoinen 40 000 ihmistä, kun lyödään siihen naamaan eteen ja moshaamaan ja pittaamaan, niin kyllä se tuntuu enemmän, mutta suomalaiset festarit on tosi kansainvälisellä tasolla tänä päivänä. Että esim. Ruissi, missä soitettiin, niin ihan siis sellaista niin kuin täysin kilpailukykyistä kaikkia noiden isoja Eurooppa-festareita. Porukka on siellä ehkä vähän enemmän tuolla ulkomailla, mutta that's about it. Jep, ja ehkä just tavallaan se yleisökäyttäytyminen siis silleen, että Suomessa ehkä harvemmin näkee, että koko kenttä vetää festareilla maahan ja rupeaa tekemään soutuvenettä silleen, että tuommoista siellä on aika paljon. Aika hulipili meininki. Suomen festareilla nähdään enemmän kirkkovenettä. Juurikin näin. Okei, te olette nähneet soutajia, mutta mitä muuta? Mikä on ollut niin kuin erikoisin festarikokemus, mikä teillä on ollut ylipäätään? Varmaan Serbiassa. Joo, mä väitän, että Serbia oltiin tänä kesänä. Mitä siellä tapahtui? Villi meininki, kauhea porukka. Niin kuin, me ei tiedetty yhtään, mitä odottaa. Sitten me kuultiin vasta siellä paikan päällä, että meidät oli laitettu, oliko se jopa James Arthurin tilalle päälavalle. Joo, kyllä. James Arthurin paikalle. Ihan niin kuin lennosta vaihtoja tai tämmöisiä, että siellä niin kuin siellä vaan mennään. Ja ennen festari, niin taksi droppasi meidät jonnekin syrjäkujille. Silleen, dallatkaa tästä. Sitten me, että joo, me kävellään. Löydettiin perille ja sitten after party festareiden jälkeen ne sanottiin, että kandei käy tsekkaan toi yksi lava, että me kutsutaan sitä Mordoriksi. Että siellä ei tarvitse niinku hengittää, kun siellä on niin paljon huumeita ilmassa. Että ei tarvitse hengittää sisään. Niin sitten te olette ihan sekaisin. Sitten me oltiin silleen, että me lähdetään vaan hotellille. Joo, ehkä Serbiassa on sitten tosiaan vähän erilainen meininki. Mä tiedän itse asiassa Serbiasta, Serbian tutti, mutta ei mennä siihen nyt sen enempää. Hypätään pallon toiselle puolelle, tuonne Jenkkilän ihmeen maahan. Te olette sielläkin kiertänyt, mutta ette ole vielä siellä ihan niin suuria kuin mitä Euroopassa. Miltä se tuntui kiertää siellä? Se oli eka rundi Amerikassa. Mä muistan, että me ländättiin sen, se tuntui silleen utopistiselta soittaa keikkoa siellä. Ja se jenkkityylinen keikkabussi ja kaikkea. Onhan se siis maana, onhan se niinku popmusiikin se niinku kehto, mistä kaikki iso on syntynyt ja alkanut. Ei nyt ihan kaikki, mutta sanotaan niinku tälleen karrikoidusta, se on niinku se ydin. Ja kyllä esimerkiksi Los Angeles, kun soittiin legendaarisessa Whiskey A Go-Go'ssa, niin siellä oli Volbeatin kitaristia kattomassa keikkaa tälleen. Jota me ei tunnistettu.
Niin, tuli kehu meidän keikkoa, sitten mietittiin, kuka toi äijä oli, tiedätkö, tuo vanha ukko. Mutta sitten, se oli kun on Volbeatin kitarista. Hei, ja te näette jonkun showpainia sille, jonkun teidän lapsuuden idolle. Ric Flair. Joo. Ric Flair, se sanoi. Okei, okay. Se oli iso. Kyllä. Ja me mennään sinne uudelleen. Teidän keikalle. Ei, vaan käytiin lounalla ennen keikkoa. No go. Aleksille. Joo, Aleksi ei päästä mestaan. Kyllä. No mitäs nyt, kun te olette kiertänyt noin paljon, niin tuleeko koskaan semmoinen fiilis, että olisipa ihana palata Ouluun? No kyllä se välillä niinkö tuntuu, jos rundit menee pitkäksi. Nyt kun me tehtiin 7 kuukauteen 120 keikkaa, niin oli se niinkö kiva tulla. Se on sitten kiva tulla niinkö ylipäätään Suomeen takaisin. Että se on tosi mukava. Mutta sitten ei tarvitse kauan olla kotona. Kyllä me ollaan nyt jo puhuttu, että vitsi, kun olisi taas rundilla, että kyllä sitä ikävöi myös. Mutta ensi vuonna mennään taas, siellä on pari isoa ulkirundia keväälle. Päästään Eurooppaan ja vähän muuallekin. Siitä sitten lisää. Mahtavaa. Hei, te pääsette elämään unelmaan, että te kierrätte tuolla, mutta palataan vielä sinne Jenkkilään. Siellä mennään aika paljon keikkabussissa. Ei lennetä, vaan onko keikkabusseissa sattunut mitään outoja juttuja? Mitä me voidaan sanoa teille? Tämä on hirveä, täällä heitetään nopea pallo. No hei, mikäs oli se keikka? Me oltiin jossakin tosi vaarallisessa kaupungissa. Ja sitten jossain Arizonassa oltiin. Joo, ja joku koitti meidän bussiin, niin joo, joku koitti ryöstää sen bussin, ja meidän sitten rundimanu oli saanut vetästyä sen oven silleen, että se oli jo vetänyt oven auki, ja meidän rundimanu oli saanut vetästyä sen oven kiinni, ja huuti kuskille, että aja. Ja siinä oli semmoista niin kuin länkkärileffa fiilistä. Mutta me oltiin ihan unessa silloin. Sieltä olisi lähtenyt kaikki, niin kuin me ei oltaisi herätty todellakaan. Mä olin just kysymässä, että vedikö te vaan iloisesti zetaa siellä penkillä, kun hirveä tilanne oli käynnissä. Mä jotenkin heräsin siihen tilanteeseen. Mä täysin, että nyt tapahtuu jotain, että nyt on jotain pahaa meneillään, mutta onneksi meillä oli hyvä amerikkalainen kiertomanager, joka piti meistä huolta. Kyllä, ja just olisiko ollut Flint, Michigan, siellä me ei saatu poistua keikkadösästä tai keikkavainuvalta muualle, koska se on kuulemma liian vaarallista. Että joo, siellä oli metallipaljasti niin ovella, että jengillä, kun ne menee venuille, että ei ole aseita mukana. Siis se oli hurjaa, kun jengi silleen turvatarkastuksessa ne laittaa vaan niin kunnon pyssyjä laittaa siihen, niin joo, että joo, no mä jätän nää keikan ajaksi tähän. Mutta ja sit sä oot itse silleen, että mä menen kohta näyttää noille tyypeille keskisormeja. Niin, paitsi mä jouduin... Toivot, että ne näyttää sun mukana. Toivon todella. Mä jouduin losissa ite meneen tavallaan turvatarkastuksen läpi, kun mä menin vähän myöhässä tonne venuille, kun mä kävin jossain safkaamassa. Mä joutuin itse turvatarkastukseen läpivalaisuun. No itse asiassa tolla takilla niin. Totta. Mulla on tämmönen haarniska, niin mä voin vähän antaa kaverille runtua. Hei Joel, mulla on sulle yksi kysymys. Sä teet nimittäin soolona coverin Madonnan Frozen-biisistä, eikö näin oo? Joo. Mistä tää lähti ja mitä kommenttia te ootte antanut tästä coverista? Se lähti siitä, että me oltiin rundilla ja mulla oli ihan helvetin tylsää keikan jälkeen. Sitten mä olin kuuntelemaan semmoista nostalgiasoittolistaa ja sitten mä olin ehkä vähän juhlatunnelmissa yksin. Ja sitten mä kuulin sen Frozenin ja sitten mä olin se, että tää on maailman ihanin biisi, tää kertoo musta. Sitten mä päätin, mä sain niinku sen visualisoinnin päässä se, että nyt mä teen tämmöisen videon, tässä on niinku tapahtuu tällaista ja mulla on niinku akkari ja mä soitan sitä yksin ja niinku one shot. Ja sitten me mentiin bändikaan lomalle rundin jälkeen, niin ei ne voi mua estää, jos ne on itse lomalla, niin saan mä tehdä duunia. Mitä te olette mieltä siitä? Oliko se hyvä? Se oli loistava se cover. Ja siitähän se tuli se, että me oltiin niin kuin ikään kuin... Itse asiassa tuohon onkin hyvä jättää, koska me käydään nyt katkolla, mutta me jatketaan teidän kanssa, koska me kaikki ollaan parhaillaan, kun me tullaan katkolta. Kyllä se on näin. Juuri näin. Se on just näin.